Siinä se hurisee. Ilmavesilämpöpumppu, jonka lämpöykkönen mulle asensi vuosi sitten. Silloin oli keli vähän erilainen. Aurinko paistoi komeasti ja tarkeni teepaidalla alla ulkosolla. Äsken tuli räntää kaatamalla ja aika kylmä keli. Vuodet ei ole veljiä keskenään. Nyt olisi aika tehdä katsaus tähän vuoteen. Omia kokemuksia tästä ja laskentaa. Tuliko säästöjä vai kenties menikö enemmän rahaa kuin öljylämmityksen aikana? Kyseessä siis on Viisman 222S ilmavesilämpöpumppu. Tuo äskeinen häkkyrä oli ulkoyksikkö ja tämä on sisäyksikkö. Ja tuolla on myöskin tuo puskurivaraaja, mikä mulla on. Tässä itsessään on käyttövesivaraaja, eli tämä siis lämmittää mulla käyttöveden ja sisäilman vesikiertoisen batterilämmityksen kautta. Tämmöiset härvelit täällä on. Nyt sitten katsotaan laskelmia ja kokemuksia. Nyt ollaan täällä lämpimissä sisätiloissa ja yritetään pitää juttu tiiviinä, ettei tule liian pitkiä jaaritteluita. Ensinnäkin noista laitteista, ne on toiminut erittäin hyvin, ne on aika lailla huoltovapaita. Semmoinen Siivilän puhdistus harvakselta, jonka pystyy tekemään itse. Ja sitten tuo ulkoyksikkö, se ei ole täysin äänetön, se on aika hiljainen, mutta ei äänetön. Eli ei kannata sijoittaa sitä jonnekin makuuhuoneen lähelle, voi häiritä herkkäunisimpia. Sitten nämä kaikki laskelmat, mitä mä oon tehnyt, niin ne pätee tähän minun tilanteeseen. Mulla on täällä 1977 vuonna rakennettu omakotitalo, puurunkoinen, tiiliverhoiltu omakotitalo, jossa on 105 lämmitettävää neljätä. Alkuperäiset ikkunat, batteriverkosto on uusittu 2017 alkuvuodesta ja kaikki laskelmat on tehty sillä tavalla, että kun vertaan siihen aikaisempaan öljylämmitykseen, niin silloinkin on ollut tämä uusi batteriverkosto. Ja nyt tässä tietysti ilman vesilämpöpumpu aikaan tämä uusi batteriverkosto. Ja leivin uuni on, sitä on lämmitellyt molempien aikaan aika lailla tasaveroisesti, että ei eroa sille. Ja ilmalämpöpumppua en ole nyt käyttänyt muuta kuin kesällä muutaman päivän lämmityksiä, eli sekään ei siellä näy juuri missään. Ja öljylämmityskulut tietysti koostui silloin, kun mulla oli se sitä öljystä ja huolloista. Toki se sähköäkin vei hieman, mutta sähköähän vie, öljylämmitys vie esimerkiksi kiertovesipumppu pumppaa, tietysti sähköä vie, niin samalla tavalla se kiertovesipumppu on tässäkin ilman vesilämpöpumpussa, että tuommoisia ihan pikku yksityiskohtia ei ole vertailtu. Elikkä siis tähän meikän tilanteeseen yksin asun, vedenkulutus on mitä on, lämmöntarve on mitä on. Jos sulla on eri tilanne, esimerkiksi vanha batteriverkosto, niin ilmavesilämpöpumpun kulut voi olla suuremmat, en osaa sanoa paljonko, tai jos taas on lattialämmitys, niin voi olla pienemmät, kun siinä se toimii entistä paremmin. En tiedä paljonko pienemmät kulut, mutta mulla on tämä tilanne. Ja tähän sitä vertaa. Eli vertaillaan nyt todellakin sitä aikaa, kun mulla oli öljylämmitys, tähän aikaan, kun mulla on ilmavesilämpöpumppu. Käytetään nykyisiä tämänhetkisiä hintoja, koska niin se haluaisi tietää, että tulisiko säästöä, jos nyt vaihtaisi. Öljylämmitys siis, siihen täytyy öljyt tilata, öljy maksaa ja sitten huollot. Ja niistä mulla on mennyt, tai katsotaan tuo aikaväli ensin. Öljylämmitys on laskettu aikaväliltä toukokuu 2017-huhtikuu 2018, eli vuosi 12 kuukautta. Tämä ilman vesilämpöpumppu on laskettu toukokuu 2020-huhtikuu 2021. Siinä on ihan muutama päivä heitto, koska tämähän tuli mulle 4. päivä, ja nyt eletään toista päivää, eli pari päivää sitä, niin kuin pari-kolme päivää sitä puuttuu. Mutta sillä ei ole mitään merkitystä. En lähtenyt sillä ihan päivän tarkkuudella sitä laskemaan, vaan kuukaudet. Otin täydet kuukaudet, niin sillä mennään. Muutama päivä sille on merkitystä, varsinkin kun ilmavesilämpöpumpulle nämä toukokuun alkupäivien kelit on aika lailla parasta aikaa hyötysuhteelta. Niin, öljylämmityksen aikana öljykulut, mulla meni öljyä noin 1700 litraa. Vuodessa se on pikkasen ehkä alakanttiin, ehkä 1750 olisi lähempänä, mutta lasketaan sillä 1700. Ja nykyisellä hinnalla, kävin katsoa netistä noin 96 senttiä litra, niin sillähän tulisi hintaa 1632
euroa. Ja sitten sinne meni huoltokuluja, kattila- ja polttimon huollosta, nuohojahuollosta ja polttimohuollosta muutenkin niin noin 150 vuodessa. Ja säiliön tarkastukseen meni noin 75 euroa vuosi, kun se jaetaan joka vuodelle tasa. Eli öljylämmityskulut olisi nykyisellä öljyhinnalla vuodessa noin 1857 euroa. No, ilman vesilämpöpumpussa ei ole muita kuluja oikeastaan kuin sähkö, ja sähkön kulutus on noussut. Öljylämmityksen aikaan sitä meni 2849 kilowattituntia, ja nykyisellä hinnalla, joka on, kun mulla siirtoyhtiö on Kajave, niin siellä tämä siirto ja vero yhteensä on 7,92 senttiä tuhannesosat päälle tarkistettuna sähkölaskusta. Se on tarkka lukema, nykyinen hinta. Totta kai siihen menee perusmaksujakin kuukaudessa, jotka on 37,30 mulla kuukaudessa, mutta kun ne menee joka tapauksessa, olipa tuota tai ei, kun minä nyt lasken tämän sillä tavalla kuin mulla on, eli sähköliittymä on joka tapauksessa sähköyhtiöltä, ne perusmaksut menee, onpa öljylämmitys tai mikä tahansa, niin ne menee joka tapauksessa, niitä en siis huomioi. Ja sitten energiayhtiö taas on Helen mulla, ja siellä on hinta ollut 5,59 senttiä kilowattitunnilta, eli yhteensä sähköä menee 13,5136 senttiä kilowattitunnilta nykyisillä hinnoilla. Eli öljylämmityksen aikaan sähköä kului 2849,94 kilowattituntia. Se on tarkistettu sähköyhtiön sivulta, siirtoyhtiön sivulta nimenomaan. Ja hintaa sille tulisi noin 385 euroa nykyisillä hinnoilla. No nyt ilman vesilämpöpumpun aikaan sähkön kulutus on noussut tietysti huomattavasti ja sitä on mennyt 8604,12 kilowattitunti. Eli sehän on moninkertaistunut jopa. Ja hintaa sähkölle on tullut nykyisillä hinnoilla 1162,726 euroa, eli aika paljon. Onko sähkön kulutus muuten sitten vaihtunut tässä mulla näiden vuosien aikana? No varmaan vähän. Joskus on ollut valot päällä jossain kauemmin aikaa jossain huoneessa ja televisio päällä tätäkin, mutta ei sitä näin tarkasti pysty mitenkään vertailemaan, että nämä on suuntaan antavia. Suurin piirtein se sähkön kulutus muuten on ollut kyllä varsin lähelle sama näinä vuosina. Toki sitten, kun toisena vuonna on lauhempaa, toisena kylmempää, niin lämmityskulutkin nousee sen myötä. No, tämä viime talvi oli aika kylmä, eli ainakaan tuo ilmavesilämpöpumppu ei siinä sen suhteen pääse voitolle, eli on joutunut aika koville. Se sammu tuossa talven aikana muutaman kerran, kun tuli oikein kova pakkanen. Se ei sitten niin kuin pysty enää toimimaan kunnolla oikein kovilla pakkasilla, mutta siellä on sähkövastus, joka sitten lähti päälle. Tietysti sähkön kulutus siinäkin nousee, mutta se on laskettu tähän mukaan totta kai. Ja se taas käynnistyi sitten, kun pakkanen vähän lauhtui, niin itsestään se ilmavesilämpöpumppu sitten. Sinne tuli sinne sisäyksikön näyttöön semmoinen joku ilmoitus tai varoitus tai miksi sitä sanotaan, mikä sitten hävisi pois, kun se taas käynnistyi itsestään uudelleen. Muutamana päivänä se näitäkin kovilla pakkasi. Eli sähkökulut on kasvanut nyt siis öljylämmityksen aikaan 777 euroa noin pyöreästi. Eli sen verran menee sitten enemmän sähköä. Mutta kun nämä kaikki öljyhommat on säästynyt, öljyt, huollot, kaikki muut, ja niitähän oli 1857 euroa, niin säästöä per vuosi on 1079,403 euroa, kun täällä oikein tarkasti lasketaan. Eli 1079 euroa vuodessa on säästöä. Eli toista tonnia vuodessa tulee säästöä, vaikka sähkökulut on noussut reilusti, mutta kun ne muut kulut on häipynyt. Toista tonnia tulee säästöä siis vuodessa. No, mitä tämä tarkoittaa sitten takaisinmaksuajassa? No, mä en ole koskaan kertonut tarkalleen paljonko tuo ilmavesilämpöpumppu mulle maksoi, koska se tehtiin tällain hyvässä hengessä. Mutta siellä se nyt oli aika lailla normaali hinnoissa. En mä sitä nyt mitään
alennusta sen kummemmin saanut. Muutaman satasen YouTube-yhteistyöstä, siinäpä se oikeastaan oli. Niin. Eli tämä on ihan realistinen siinä mielessä. Takaisinmaksuaika on selvästi alle 10 vuotta, mutta en kerro sitä nyt ihan tarkasti, koska ei tule sitten tuo hintakaan ihan selville, paljonko se on maksanut. Ja sitä paitsi se voi maksaa jollekin vähän enemmän, jollekin vähän vähemmän. Selvästi alle 10 vuotta, mutta siihen on laskettu myös se avustus mukaan, mitä sain ARAlta 4 000. Paitsi siitä avustuksesta on vähennetty kylläkin se ammattilaisen tekemä energialaskelma, mikä siihen vaadittiin, se maksoi 550, eli se avustusta sain oikeasti sitten vaan näin niin kuin nettona niin 3450, eli se on se avustuksen osuus. Kun se lasketaan siihen mukaan, niin takaisinmaksuaika on alle 10 vuotta. Tätä avustusta saa nykyään useammastakin paikasta ja sitä saa, sanotaanko, kohtuu helposti, jos vaihtaa öljylämmityksen pois. Niin tietysti jos sattuu niin, ettei sitä saa, niin sitten takaisinmaksuaika olisi pidempi. Mutta kyllä sitä aika helposti saa. Minä sain takaisinmaksuaikapainu alle 10 vuoteen kevyesti. No sitten mä sain myytyä vielä ne vanhat kamat, kattilan, polttimon, Omanin öljylaitteen ja loput öljytkin, jos ne laskee vielä siihen mukaan, niin se on vielä pienempi tuo takaisinmaksuaika. Toki mä oon sen öljyn joskus kattila ja ne muuthan oli täällä, kun ostin tämän talon. Niistä en ole siinä mielessä maksanut mitään. Öljyä on tilannut, mä oon siitä maksanutkin, niin se nyt, että voiko sitä tähän laskea enää takaisin, niin ei välttämättä. Mutta joka tapauksessa selvästi alle 10 vuotta takaisinmaksuaika, sanotaan, että se on siellä 7 ja 9 vuoden välissä. Ja mä oon siihen erittäin tyytyväinen. 1 500 vuodessa säästöä. Huoltoja siihen ei tarvitse tehdä sen kummemmin tähän ilmavesilämpöpumppuun. Totta kai voi olla maailmassa mitä tahansa tapahtuu, että siihen joutuu joskus tekemään jotakin, se maksaa, mutta mihin tahansa voi joutua tekemään huoltoja, jos niihin tulee vikoja ja ne maksaa. Eli eihän semmoisia voi ennakoida eikä laskea mukaan. Mä oon ollut erittäin tyytyväinen tähän laitteistoon. Se on toiminut tosi hyvin, ei mitään ongelmia. Ei tarvitse öljyä tilailla, ei tarvitse huoltaa polttimoita, ei nuohojan tarvitse puhistella kattilaa, ei tarvitse öljysäiliötä enää tarkistella ja niin edelleen. Se on helppo, huoleton. Siellä se on ollut ja toiminut. Toivottavasti toimii jatkossakin ja on ollut todella tyytyväinen. Säästöä tulee 1 000 vuodessa. Tässä mahdollisimman lyhyesti tiivistettynä, toivottavasti ei ollut liian pitkä. Näillä mennään, hieno homma. Palaillaan, moro!